Tasainen maasto ja lyhyet välimatkat keskustassa tekevät Seinäjoesta pyöräilyystävällisen kaupungin. Valtakunnallisen henkilöliikennetutkimuksen mukaan Seinäjoella pyöräilläänkin enemmän kuin Suomessa keskimäärin. Päivittäin kuljen polkupyörällä, että tykkään pyöräillä, että saa raitista ilmaa ja helppo hengittää. Millainen kaupunki Seinäjoki on mielestäsi polkupyöräilijän kannalta? No tätä voisi vielä kehittää enemmän, että aika vähän on niitä pyöräilymahdollisuuksia, että voisi enemmän kehittää Seinäjokea. Millainen kaupunki Seinäjoki on pyöräilijän kannalta? No ihan samalla niin kuin muutkin, että ei täällä nyt mitään pyöräteitä on sopivasti ja isot mäet puuttuu, mikä tietysti helpottaa pyöräilyä. Vaikuttaako vuoden aika pyöräilyysi? Ei mitenkään. Mitenkäs talvella sujuu pyöräily? Onko jotain erityisvarusteita? No tietysti täytyy olla nastarenkaat ja sitten valojen täytyy olla kunnossa. Liukkauden ja pimeyden lisäksi pyöräilijää uhkaa huono liikennesääntöjen tuntemus. Vuonna 2011 Seinäjoella tapahtui 34 liikenneonnettomuutta, joissa oli osallisena pyöräilijä. Yleisin onnettomuussyy oli se, että väistämissääntöjä ei noudatettu. Läheltä piti tilanne sattui tässä loppuvuodesta, olikohan se joulukuun alussa, kun vasemmalta kolmion takaa meinasi auto ajaa päälle. Oli aivan paristakymmenestä sentistä kiinni, ei tullut päälle. Seinäjokisia pyöräily ei kuitenkaan pelota. Talvellakin katukuvassa näkyy paljon pyöräilijöitä. Seinäjoen pyöräilijät on aika ahkeria itse asiassa, koska tehtiin kulkutapatutkimus, niin 11% Seinäjoen matkoista tehdään polkupyörällä, mikä on neljänneksi suurin Suomessa, että sen ohi menee vain Oulu, Joensuu ja Vaasa ja joku muu paikka. Millä kulkuneuvolla itse kuljette Seinäjoella? Polkupyörällä on töissä ympäri vuoden, tänäänkin on pyörällä töissä. Kypärän käyttö ei näytä kuuluvan Seinäjoen pyöräilykulttuuriin. Vastaan tulevista pyöräilijöistä vain harva on suojannut päänsä. Liikenneturvan tutkimuksen mukaan Etelä-Pohjanmaalla vain 13% pyöräilijöistä käyttää kypärää. Koko Suomen pyöräilijöistä kypärää käyttää 37%. Käytätkö kypärää pyöräillessä? En käytä. Minkä takia? Aika arvokkaita. Käytätkö aina kypärää pyöräillessä? Aina. Minkä takia? Olisi tyhmää altistaa itse aivovammalle. Käytättekö kypärää? Kyllä, aina. Seinäjoki haluaa kehittyä pyöräilykaupunkina. Kaupunki on laatinut pyöräilystrategian, jonka tavoitteena on muun muassa, että vuonna 2030 yli kolmasosa Seinäjoella tehtävistä matkoista kuljettaisiin polkupyörällä. Miten Seinäjoki ottaa pyöräilijät huomioon kaupunkisuunnittelussa? No, pyöräteiden määrää pyritään lisäämään koko ajan ja keskustassahan meillä ei pyöräteitä juurikaan ole ollut, että se on nyt parantunut tänäkin vuonna se asia. Millä lailla se on parantunut? No, meillä on keskustan katuja rakennettu uusiksi ja siellä on tehty pyöräteitä ihan pyöräilijöitä varten. Esimerkiksi Tampereen ja sen ympäristökuntien välille rakennetaan laatukäytäviä eli sellaisia pyöräilyn moottoriteitä. Onko Seinäjoella jotain vastaavaa? Ei ole kyllä vielä mitään kehitelty, mutta kyllähän tästä alueesta puhutaan myös niin, että tämä on vähän kuin Suomen Hollanti, eli täällä voisi olla myös semmoisia pitkiä pyöräreittejä kuntien kuntakeskuksien välillä.